Työsuhteessa olevan johtajan osalta suoraan työsopimuslaista tulee kilpailukielto, mikä koskee nimenomaan sitä työsuhteen aikaa. Ja tämä käytännössä kieltää sitä työntekijää tekemästä sellaista työtä tai harjoittavasta sellaista toimintaa, mikä huomioon ottaen sen työntekijän asema ja työn luonne ilmeisesti vahingoittaa sitä työnantajaa työsuhteessa noudatettavaa hyvän tavan vastaisena kilpailutekona. Tämän työsuhteen aikaa koskevan kilpailukiellon lisäksi on myös työsopimuslain mukaan mahdollista sopia tämmöisestä erillisestä kilpailukieltosopimuksesta, joka koskee nimenomaan sitä työsuhteen päättymisen jälkeistä aikaa. Ja tälle pitää olla lain mukaan olemassa erityisen painava syy. Ja sitten sitä erityisen painavaa syytä, kun arvioidaan, niin lain mukaan siinä pitää ottaa huomioon sitten erityisesti sen työnantajan toiminnan laatu ja sitten sellainen suojan tarve, mikä esimerkiksi johtuu liikesalaisuuden säilyttämisestä tai sitten esimerkiksi siitä, että se työnantaja on tarjonnut sille työntekijälle jonkun erityisen koulutuksen. Ja myöskin työntekijän asema ja tehtävät on yksi kriteeri, millä tätä arvioidaan. Mutta tämäkään lista ei ole tyhjentävä, eli siellä pitää myös ottaa huomioon sitten muut vastaavat seikat, kun arvioidaan sitä, onko sen kilpailukieltosopimuksen tekemiselle olemassa erityisen painavaa syytä. Ja lähtökohta yleensä johtajien osalta on se, että ne perusteet sille sopimukselle on olemassa, eli sitä kilpailevaa toimintaa voidaan sitten rajoittaa myös työsuhteen jälkeisen ajan osalta. No sen työsuhteen aikana työnantajalla on oikeus irtisanoa se kilpailukielto noudattaen irtisanomisaikaa. Ja sen pituuden pitää olla vähintään 1/3 siitä sovitusta rajoitusajasta, kuitenkin vähintään 2 kuukautta. Ja tämän osalta on hyvä muistaa sekin, että jos se työntekijä on itse jo päättänyt sen työsopimuksen, niin työnantaja ei enää sen jälkeen voi käytännössä lain mukaan irtisanoa sitä sovittua kilpailukieltosopimusta. Tämän irtisanomisoikeuden lisäksi on hyvä muistaa se, että kilpailukieltosopimus ei sido työntekijää siinä tilanteessa, että se työsuhde on päättynyt siitä työnantajasta johtuvasta syystä. Eli käytännössä usein tilanne on se, että johtaja on esimerkiksi sitten irtisanottu taloudellisilla, tuotannollisilla tai toiminnan uudelleenjärjestelystä johtuvilla syillä, jolloin sitten käytännössä tämä kilpailukieltosopimuskaan ei häntä sido suoraan lain perusteella.